Det var rätt trött här så förändrar man på. Ja, men har jag binder på husbilden faktiskt? Har jag plant två program? Ja, men är den liten också slaget här? Ja, det är liten. Ja, det är liten. Sen, där, sen går det bildspel. Ja. Ja, det är bra. Den där länken. Där, ja. För att få den ifrån. Sen är det bara höger och vänster. Okej, Kalle, nästa tårta på andra ramar då. Jag kommer till att hålla det på Norsalvis. Okej, hon anmäler Torten Rasmussen och den. Barkan majta i alla skogar skådet i oss. Ja, ja. Ena tjej i mun barkan journalistik, en journalista Åhus, mutta mun ei maita tjällään 30 grada varpu. Säämi kielä eläskahtima ja seinomapilta. Ja tämä oli tietysti taas mun ei kun halla täällä niin ollut journalista. Journalistikka pilta. Mutta tämä oli myös on hippa sooma tulla ja kuuntelit tai, tai ruolta alla niin pilta. Ja mun mieltä ei nähty mun kaiken ihan erälaan alkuraasta, eli kyllä mun Veikin Juppesanko. Koko chattaväkken kulla tästä mun on hieman perustuva sanikielä kievahemi mihtiveemis. Ja mun mielenkiintoisi tabella, millä rahkaan on tässä, että saattaa graafain tjäjäki, Outaniemi ja Heittoniemi, Tavisnaal, huipuerri Juppa, jos saattaa, että Asahusas liedakkaan varkuun. Tulee tjoukkumo manna. Ja just täkkar graafa, innen outan aina, mutta en myös smittaa mulla. Ja aina säilin niitä kuulla kuin manna teillä. Ja ne kuulen sikkaston tai muuttella tässä havaijapirra ja vipsi. Näimme alkumukin oppahuskonferanssapirra. Mutta mä muuttelin, että mulle mä vähemmän on havaijas. Ja tämä oli miesemaanus, som vi koppa ohtsi voi ohtsis. Eli Westerhäätä havaijas näkö konferansseja. Tänne kun meikin joulus toppe journalista studenta, niin kaikki me kauna tai olpu, leikki tälle alkahan havaija kiellä. Kiellä piessi ja olles tänne kiellä elaskahtin liikkaluussa, kun anna leivu. Ja tänne te vedät kolko, tälle tätä olpu, että joutitit tämän liikkaluussa täällä. Ja le pelle erenomas ja pelle muittaluussa, kun suomalla kuulahtatte, että toppe, ja satmanapset, että fitna toppi ja vahvan. Tälle jo mun siiporke. Tälle, että kello pillille tulee heitto, että illa lenne, ei lensaat määnät ja nuoret, ja mähti tämän kielä, kun alka heitti paikkellas kolmulot jäi tässä, alka heitti eläskahti kieltä. Ja tälle tämän määrä puuri Ortmekis täällä, että vihta tuuha määnä ja nuorelle mannan tjaada teen havaija kielä, kielä piessi ja havaija kielä skuulaima, vas havaija kielä le, oppahuskielä vuestas, kiitä kuitenkin on luo lökkäin. Että vielä ei huisoomalle ei käivän tai hormon, että tulee elinaajille toppeparkaan, niin etsäs vielä eläskahtimioon. Ja onpa erinomais maita, että näistä puhukkaa, että leikkiä faarus. Ja maita ei oppa heitti ja määräkäätä parki. Ja leikkiä etsä oppaan ollesolmusin tänne havaijakielä. Tämä oli takkaan niin munkin
Uudas ja Suomalle Eivat ja Järhalla. Mä kun on himmat ollut ämpö, hallat havaja virra, mutta ei ole kuitenkin olma. Kuitenkin norra olma, että lämmäsään tänne. Toita havaja kielä oppahuussas. Aipas alkoi räjäs kiittä kuitenkin on nuo lökkä. Ja ottaa ei oivannut puhdessa, mutta tälle tämän kohdas. Tälle muuttali etsas virra, eli vastas vai taaja, että I'm a native speaker of Hawaii. Ja mulle havaija kielä, etne kielä häntä. Ja mä jätän porkeen tästä, chai hit mun kautta Western rockin kievati. Jos kiinno hälitä etsä silpyy rahkari, ehkä Western rockin, ja mun teillä on täällä muutaan kautta pahkaat. Mun juuri saa mies kautta tänä kähtä, se on veilas. Se on veilas passit potsoterkku ja luosia lähtiä esimeltä. Esaltistele, että kellapiessille alkapuhuvan olta selantas. Ja sakmalatsak, että alkos ne vältän jo ahtnudan metuuta, että oppahit jo määnäitä saamikielä tälle aanäris ja aanäras saamikielas. Ja takkele esaltista, että alkaa suksessa muistelus säännössä, että tälle tulee naadan pissehittää, kellä jaukkama teinaa, että älkän utsa määnä jo oppahit kielä. Tälle välttä, että inkas on te valitaan. Nä jo, tälle kuin suoma maiden kullan puolella praktiikalla, että tullaan tähän parkaan tahkaan, mun innoksen luovi tai että passiiva kiinni, niin vaikka tälle ei saa säädä. Reseptiiva kiellä tahka, joo, joo, tätä määrä tulee jälkeen halla. Olen maiden viettävä, jos minä tarvitsin ennen ohpuu ja ei kuulla ennen kuin mun viike parkapehke tulee sänkielä ja mä näin mun jyökki peikin mun viin tokkapehke. Tulee neljä kiitos. Tän mun aikon älkit. Tän mun leikki juhkas älkit. Mun on sellainen tekniikka toima, kuspa leikki. Kiitos. No. Mun aikon hallat. Kielä tsetsina sai pirra ja eläskahtima pirra. Mun aikoin aitaa kehtsä oli defineet, että mä oon mun taina oivitaan. Tän kun älkään. Ja katsotaan, että just tätä mun misäkki mihtiti kielä tiipi. Ja tän oktavuodas peruskin sami kielä tiipi. Mun muuttuna tukka ja mä oon mun kaunahan. Ja vehäs, kun haluat maita, että mi oro taimami ja mi i. Ja tämä kokko lipsi vel purilan munni. Ja saattaa nää taikkia, että on eläs kahtima pirri ja tälle muu parko definisuuna. Ja tälle takka definisuuna, mi heivetään muu tukka kuukka. Tämä ihme taikkia, että tätä heille jyrkki saali säämis. Ja kellä eläskahtin, ne puut viitto mielelläs fikkamuussa. Estati kielä jaukkama, kun kielä kevahetmi, ja kehpanan, tänne kun jyrkki olta pulvas, ja uksit kevahetki, ja tai uksit kellä silju tumena, kun sähtä kevahi kielä. Ja jos ei muuta aipas vastuu tälle Joshua Fishman, kun teille tämän silken nää. Tämä ulmi en eläskahti, niin tälle otti killi, olta elima ja napsai. Ja tässä kohtaa tätä tsepsin napsat. Ja tälle oktaville niille hirmat vähtis, tälle mierrivi
kuas mille liikkostuupan ja kuas mille liikkostuupan. Mutta saattakaa juttu siitä, että eläskapille liikkostuupan kun puhka, että mähtet saamasti. Ja saamasti määnä jo ja nuora jo. Ja saamasti erä saamikielä häljyyn. Ja saattakaa kulttuun eläskapille. Ja sitten mainitsin, että servodas käypädussa, että olle servodat outida saamenkielä. Ja ille, että ei tahko joko tuossa individuaalla oltas festadussa. Mutta että olpoi kaskas, koikki tai kaskas, että kulle on alkuukin. Ja mistä puhukataan, että ne säämikielä seilumaan tehalahtaan ja parketaan ottaas. Ja että servotaas, että ulknekaan, vaan tahke säämikielä seilumaan veilahtaan. Ja tällöin peruskielä, oppakus, skuula, kellapiesi, määnäkärki, viisotaan, että hui tehalahtaan. No. Tämä on mun vajatahtun näkemistä, että minusta kvekten tiimu ja minun julkaisen on ollut toiminutta pottuvuuden kaskamuhtus. Minun veje, minun veje halla kvekten tiimu. Erä lehe teuskelti, le loppi kaskatutti minun. Minun härjän on aina, että oppasin sunnallista studenttia, että tämä järjät ottaa nahkai. Että tämä hitoa maitikin. No, niin mahtavaa, että tsetsin natsat. Kielalas tsetsin natsat. Erä sähni vitsi Ellin fappu. Ja tälle muhtin aika miihtuu, mi tjääjaha kielä tuottaa tiipi. Ja tälle oktavuokki tämän meeruskalla tai definiere. Tälle väskeetsä. Vaikka status vedän kielas poi tässis, selvotaan poimus tässis. Maille kuoltas ei se välti mielvidan. Mielvidan on sahi sänne tikki, jota ne mielvidan kielan laa ja tikka oppahus laa, mannelte sähkä mukki muuttui, oppahit sänne killi ja halva säämikielä skuulafaakan outamärkka viitte. Nuppi, että tehalas uessi tälle mitähpä huo tämän joukku tässis. Tämän almukan sistemaste saakka. Vaikka demografialle, vaan ollusalle. Tähpä huukoko kella molsu tai kastas. Tähpä huukoko kella molsu vaan jorkalahti. Mä oon ainut, että on altmokis. Altineessa, että se kielä ehtuu. Takkar äsifekti välti huutti. Ja mä oon mulle kehtsälän maistain tutkat. Miten sä ehtä kehtsät nuu makkar? Aassa puhutaan varjakattaa. Odottaa kulitikkaa, mille poikittaa siis verruun, mutta toimaa. Väikkälös servotahan. Leos on aassa puhutaan matka. Mutta taakkeet veijulat on seiluvi tietä. Ja kun pitkä puhutaan okti, ja okta, mistä okta mihtuu. Mä oon puhunut vetä tsetsin naksa tämän kielas. Outta märkka viitte, saattaa nää taakkaat. Ja mun on vehka muuttuu taakkan tähän. Tälle okta vessi muu tuhkan varkus. Mun kärken aitto outta juhla. Kehti tuo kolmannen viimaa.
No, hypätään Googlessa sämikellä hälli lukku. Vaikka ohke juhkule. Tällä te uske puerri, jos te tuuhat sämikellä hälli, mutta ei te kannu puerri, jos puhkate puersolku. Ja määnät ja nuorat ei ole tämän kielä. Mutta jos missä vedätä tavallaan ohke pyramiita, ja maittain Oulu määnät ja nuorat, ja määnät ja kielä, te saatte taitte tätä. Joo, ja päättäkää. Ehkä puerri kellä pilli. Ja te saatte, maittain tuhkaa siinkin pohjitäsis, mutta maittain päikkälös päässit, että vaikka jahku ja outo kattu, nukuu kouksutuvun tuolla tuumiteen. Siinkin sattmalapsen kasvas, mutta maittain erä ollut, kun tänne tammai vaikkuma. Jos joku hirmat negatiiva outa kattu, että tsekkasit vaikkuja sattmalapsen kellä kielä. Ja ne on tämän kielas, ne on median alsahuussa, mä kielokin tai kielä. Ne on oppahuus alsahuussa, ne on kielä räädittä ja kielä stigrahmat, parke kielä uuttas. Ne on kulttuur alsahuussa. Kielä huuhu on kulttuur eldimistä, tätä kielä. Ja vielä ottaa, niin huidaan vahta outan, että laak ja julkaisuussa takkaan, että esautti silmä kuulit, mutta enää suosina politiikassa, tai tjalla huuva, päihkälös päässis, ja tämän kieltä ei oltas vastaus. Ja veijät nuu tjelka puerre oktavuutta, niin järjätuusen kaskas ja muuta tjalla huuvuja päihkälös päässis. No te tänne eilen tsehtsin nautsa, kun kuulit, kun sahta tsehtsinä. Ja ottamäkkä viitte pohtai viikkaan. Teillet sahtalatsat, teillet naamahuvun viikkaan laas ja hotsa muttingaan staattyssa tampoa. Säämme tikkit letassa huuhun laaipohteen, missä säämme kellä laat. Säämme kellä naamu huuhun oppahuslaan ja oppinakkai teille tipsuilla ja mänä käytte laan. Kora hallaa tehtiin pohtäkkä almonnas dokumentta, että otso vissis koola, että mun kellä tippiä. No mun niille toitjana kyllä on, että onko ollista skoova tästä, nyt on se okta ossi. Ja kellä tiili perresi touta ja tehti, tänne kun kertaa, että ees kuulette toimain, maina saattaisi pyöriti kellä tiili, tänne mukilla on hierarkia. Tai ei me sihtyä, että tämä on yksi puerretään kiivis, yksi puerretään nuppi kiivis, tämä on niin kuin kellä tilti, eikä saman ole. No kun aikas tjelkasit mattasäämikielä juuli ja talvisäämikielä ille saman tilis, niin tämä on tehty tämä nuppi. Ja tämä on tehtävässä mattasäämikielässä, ja saattelen joita me ille tehtävässä talvisäämikielä. Ja mistä aikas tjelkasi teidän tarvu täällä kun toivin, kun Inka mai muuttali, että tälle kaikki kolmologi aiste, että tiellä tiivin luppas tuohon hirma tullut ja tälle pärsi mai heivehit tai kellä toimii näin tämän orta tilnäin. Ja jos me tehtää vähän maailmassa, että isoltis hirmat ollut tähtäkuvan, koitti jos panna vihta kuttelut jäi maailmassa. Että täällä aipas erä infrastruktuura, tuotsäämikielä. Teusti oppiti ollut puhere talvisäämikielässä, kun erä kielä. Vaan olin oltamatta viitte mediassa, koska mediassa on näitä melkä puhere talvisäämikielä, kun ja juuri ja nuorttalas ja aamiraskilli.
Mutta tälle maittaa keijurassa, että tälle leikki melka pienen saamen kielä hälvit. Se tantaa tuossa me tilli. Me tilli puere. Mutta manka jää ässi tahtuussa tilli unu puere tässä. Ja tälle teuske hui. Tehonasta historiolla faktora, että talle jo vihta kuhtalot ja tässä. Tämä ei kella monsun joutus, alkohuvun. Mästä miettä säämmi. Ei jyrkä aika päivis, mutta mästä jyrkä saamis. No. Ja niin kuin ollut mä tälkeet, nu mä talle. Mun haluan aina vihta kuhtalot ja ei tässä. Ja kiittää ohtnerä, että kun on mun tälkeet varkat, kellä tilli puoli teemme. Ja tällä takaa globaalla miehtä maailmassa ässi esaltissa, että tässä vissis, että käypäluussa tuvut vissis vinstara. Että käypillä muktina on tokkehemmin alkukin tai kielalas minoriteettan. Etsas viikas tai etsas kuulus. Ja muhtina on estilremalle haittai tavallas. Kaikki käy pitää olta märkä tietää, että mikä alkaa etsä hätmet, etsämme ohpuu asahussa. Ja märvidit min määnä sistuuluu ja maittaja, että min kielellä kautta kielahuku, min määnä ohkohussa. Ja reilas vuotta kielohit kielä. Ja okta reitu sitten takka luovita lehtelet kiellä lahaa. Ja jätti kiellä kielä huko määnäkäyttiin skuulan, mietiä, päikkälas ja kuulunas, se regionaala hallitussa. Ja reikko, kun tälkeä kehtsä, te saatte kohtia, niin saatte taitata, että saatte lähtöä Oulahan viisso, mutta hui ollu me Oulahan. Ollu tai kaipaus on te mannan tjaala. Ja te kalka tahka tämän politiikka tuota. Vaikko ees Sibrijukni tai ees Mervine, mille enas sängis kuulain väilevas. Esmerride mi onko sassi. Tale enna sassi merridu kuin poji tässis, kun sakku lapsen joukku tässis. No, mun ei neuvosti Jeevahan teoriaa. Tänne, ja mun ei neuvosti maita kupien tämän luotalla, mun ei nähty vaan mun napun. Så det är lätt med mankassa på det säga att det är bokade. Motto, taas perustettu. Satan alltid pohtus, men satan alltid nu att det är otsjo pekket tai naamai. Entä lite kivkita vuostas kivkima Hyrkenstam, Straud ja Svonnille tjärna. Språkbyte, språkbevarande, revitalisering, samiskan ställning i svenska samling. Tälle tjärnan den artikeln avslöjar i offices. Ja Hyltenstam ja Straud kärliga väl avslöjar i semmalan artiklarna. Jag vill mäta kiitte var Sveini måla arvostandat i Dillille nuppastuvan. Jag vill mäta kiitte var slåkat i arvostandat tällä, för na, mopa med Dilli där, vihtana prot jag i många. Leo, mikkike nuppastuvan. Puerre kuului, heiju kuului. Tämä leikkiä vähän positiiva tälle oksilui oksis ja oivin teki, että villille vähäs puerrelma. Ja tässä tälle nuotelle puerrelman vähä tammaan ja noin.
Mutta olen kevahannan sunnut teoria, ja kaskolen arvostellaan viidi. Ja maittai ofta UNESCO-challossa, Language Vitality and Endangerment. Ja mappin ehalla, että olen huu Suomessa ollut mai. Vai on siirkin vanne muun mielestä Suomen vange. Ja tällöin viikkaan sikkarit lähti kuulemaan fishmanabilla, reversing language shift. Tälle veha, tai lähti, tälle hirveän verrelle kirjiin, mutta tämä ei helvelu kuule sen sääni tuotta tilta. Näin kun veha dalmai tilket maaniin. Ja te uski mun kevahan täällä autoskoulun etsän nakkoskirjiin, tötti-graata pohtosiin. Ja Colin Baker, Bilingual Education, millä in lokalistus on. Mä son arvostalla tai oppahus mälli, mä kevahukoi mäimis kvehtikeillä oppahusas. Ja sirra, te nuppille pehtilis ja nuppille läives. Läivässä köfte kiinalas huppan ja tällin oppahusmälle. Ja millä mielenkiintävässä päästä faassa, että tämä tjärjää, servodas le ulmin. Servodas le ulmin man uures minoriteetta määnän kautta, että oppa etsä se kiela. Ja lammelpe väljeli oppahusmälle tai määnäitä. Ja kun väljet läives oppahusmälle. Tällä tänne kun ulpi vee. Että tämä heikä alkaa oppa tämän etsäsen kielän nuvuudessa. Tällä koikke puolus, jos niille nurkastaa ulmi. Joo. UNESCO ja Language Vitality, että engelas kilpi. Kielalla tehtiin nautissa. Saattaa älkiä tämän tutkat, ja minun tällä, mutta just tämän vuosi inne julkaisen, niin sitten on leikkinut minun aina. Ja että just nuo vuotta minun pulvoi kaskassa kella siltä se, niin puteihan lapsen. Ja tämä ei ole erikoa, että oppiko määnä kielä ruhtus, tai ja kui arra määnä kohdassa, tuudai puhdas. Ja tässä ulpeiden julkistaa älki tänne, että tutka, kella servotaan, mulle tilti. Ja tässä saattaa voi kuessa älki tainnalla, se ohtsi niittara. Hälli loppuule ohta, mutta tämä on taitekeä, että tämä iljettä tehdä, jos mä oon ollut hälli. Utsa kella joukku, saattaa tuolla, että ei se tiedä. Mutta teuskella riskat leks tuoda tälle utsi tai joukkuille. Mä tein tehdä, että mä oon kuttuille tai taion, että tulee kuulle tämän olmus. Tämä on alkuki tai tämän kielä hällille. Mä oon oinutle siis. No siis ne hirveän negatiiva. Negatiiva kuttu, etsä se kielä, ehtu, te uski större chansa, että tämä äikin mennä monsu kielä. Mutta mannele siis, heijos kuttu. No, ta fekkele kjöitä paajettää siis, vaikka ainoa eissevältille ja vaikka almulla staatus ja kielohet mitään kielasle. Minä kun en puhutti jo taas, erikko, että tavi säännikielas tälle tuudai, tämä otsu naana nummivi, jokke aitna ässistäs. No, että kun jos kievahat on tämän ja tussi tämän, te orro, että tavi säännikielas korkeille tuudai puulit sertsin naamsa.
tälle Chaihan tästä ja muuta muussa, älkitarvuskalla, joo, saattaa kehtää, että mä oon ollut lähtemäänät ja nuorat ja mähtiä tämän kielä. Jos kaunohan tällä, että puhut aakassa, että kevohi kielä, mä näin rääjästä, eli kielä torkulas. Mutta muitten täällä, että onko okta otsi viittarissa, tai muuttaa viisot. Ja teet täältä ennen, täältä utsille, väännät ja nuorat ja täältä parasuhteet olmokkeet nähtee tämän kielä, täältä utsit nommina oppisen maita ja tämän. Tämän, onko siinä raitalla assas. Ja teuske, kun ille saat oktake hällit, eli kellä jalka. Ja mä sanoin, no, täältä peretakka pelle tuottavuutta. Jelas saattaa jelas kahvit, vaikka ihme tohtaa te häntii, jos kellä perille dokumenteerin jopun. Mutta tietysti periliikkuus miettää tandiimista. Että. Ja Hyttenstam ja Strauta hirmasi tehty toki tänne, että tälle rahmi tähpä on paljon tässä, riikka tässä. Tälle rahmi ei tälle kuin tehdä. Jos aina, että utsan olpo kievahi kielä, määnät ei ohpala, ja kalkan nanne kielä staatussa, paljon tässä, riikka tässä. Nuu, että tämä vaikkoa tämän joukkuun. Ja tämä, älkeet erälahka ei lähte, etkä sen kielä. Man muuttui oftas kas vehatat lahtu, kievahit vehatat kielä. Ile tusse kahtsatat oftas kas olkui, kuulahallami, tai tuolla tuumite, kuksi juhun väljemis. Kellä väljen, paitsi spekkelasta staatussa, niin kielästä joukkus, ja servolaas oppalatsat. Mun ei kähtsällä mehän älkiputalta. Man muuttui oftas kas olkoon kievahit vehätä kielä, ille tusse oftas kas olkoon skittää. Kellä väljen spekkelasta statusamme kielästä joukkus ja servodas oppalatsa. No. Mun ille taipas kärvis jällä tänne on tuolta vuottana, että lie päälle nuu. Mutta tälle muuta tukkit olna puhutaan. Ei uske, että lie tuolta. Mutta mannelle olmo tuollahan sämin vielä. Tänä ikis, kun viljille ei tuule heitto. Mä alkaa tänne tämän taakkaan. Vaikka leikki tuule negatiiva kuttu, siitä staatta ei se välttiin. Eera ollut mun ja maita äiti meiltä Eera Sammelansa. Vilka leitti mankasakke ja tuolla heitti kielä. Ja niin paljon fästätus taas. Mun siitä taipas kerta fästätus. Muhtin kuuluin. Det mig det på så då. Det var sanningen jag hade vad då? Det är det. Det är det. Det där kan jag fast att det starta politiken eller sakka nuppastuvan dalle vaikka. Eller maita ei tahkan, että sapmanatset manga kuulu saada oppa tiellä olta sitten. Mutta tien, etsän katsan tahti mun sille kelkka fästätus, kun se aina, että muhtima teille perustan tai. Ja negatiiva kuttu, mutta lihkä tuollahan vielä. Hispannassa vielä teoria, että
aiku Jorkalahti Kellamurussa, mä olen päätä älki trappatsehti Ditso Paajas. Kuule Wellin tallelle, tämän Wellin just tsehtis, tallelle tuossa paeresolmo, te nähtee tämän tiellä, ja tämä hei kievataan, ja ne kautta nuorat olmot ohpa kiellä, ja nuorat olmot kautta etsästä, että mä näitä ohpa talle voida kuulla tsehkäin. Ja äskä talle, kun kiellä, kun mä näin kievahin tiellä, tee. Talle kautta älki käypiti, outa näkö viitte oppaluussa skuulas. Ja tässä älki käypiti eräksi, median faalalta tai kella kieva huuva haltahuussas, kella kieva huuva parko elinis. Ja ne on pahta taas paimus tsehkäjätte, minoriteetä kella kieva huuva starta haltahuussas ja riikka median. Ja tämän parran ättepehki, kun monen mun taajan ottaa Fishmanin heilö aipas puhdes. Tänne kun tähpäkuva lekoitka, että kietsällä kuulahi potsehki oktanaa. Ja maita ei ottanut ennen saajia, säämekin haltavuussa ja mediassa, vaikka ja skuulas, vaikka eilet nullu määnäkin nähty tämän vielä. Mutta tällä on ollut puhekirja kertsä, että ees kuitenkin teoria ja smetta, että muuta heivellä muutuskaan ja muuta heivellä sami tuotta vielä. Ja ne puhuttiin, että Matti Miehalla, se on esteehnalla. Kaunahan näkee, että ei, no nyt sähtee chilke kellatiili tussi taina, että älki tuhkat nuumon makkar kellan laakle ja makkar voikat vuodat vie ja tehtävä. Tätä tseltsin aftsa on aika subjektiiva pieni. Ja tälle huulu teehalle, että mä lasin, mä ei olku teetsä oivite ja mä ei olku toute ja jää. Tämä on mieliä, kellä puhtaikin. Jos me tätä huijokta kertaa, niin taitetaan, jos on mun jääkkeet, että kellä seilu. Ja kellä seilu. Tänne kun on mun lähtee, tämän jahku mennä. Tänne kun jahkan, te kellä seilu. Ja jos on mun ei jääkkeä, että tämän kellä se mihkikin puhtaikin. Ja että olkoon heiveihin etsä se lähtemä tänne. Mä lähtisin nuo mun kättä tästä verekta. Ja että näkö saatte tätä kielahittain kielä, mä oon uksista ja uksi. Vaikka objektiiva lapset lehden verre tilli, on saattaa luokka tämän kielahittain universiteetta tässä. Ja saattaa kielahittain kieltä haltavuusessa on ollut kuin häkkiä. Mutta jos jotakin taataan, teille tai voikat voida mihinkin äänkiin. Me tehdään kukkimuhto. Mutta tai on nuo, että pohtlaan kielalais infrastruktuura alsapuussa ja eri faktora ei saa tähkiä, kellä seurataan jatkevaskuolla. Jos tämän lahtuite, le tsekka takka juutta, että singellä le hehtekussa, mupilla ja kilvaleikkiin pelkäsis. No, jos on mutta massan jahku, te ei tee mitkikin kohta äiti. Vaikka orro lämmön ajattelee, kun erre kellä tilli, kun mistä kellä laatu, mistä säännöt pitki ja vetkä. Ja oppakus veskuhlassa. No, että jos häilintä tehtiin mua kellätiiliin, niin että mä etän reha tukka tai subjektiiva peliin, no mä en vaan ollut mun jääkki. Mä etän juhtasi. Mä kertsälän järähallat väänemi. Sihki väänemi, ketä hallan sälkeellä väänemi ja väänemi heidän hallan. Entäs, että mä en ole. Ja ne. Oh,
Mutta verkko puhuttiin soltana, että tämä Jaakku ja Tehavansa, vai tämä Jeetsa jäi. Olkot lähtikin, jälkäviin tammelta. Joo, tälle mun tutkan kuuluu. Alkaisin teuskin mikrofoni halta, mutta katsoin jo aina ehkä koltakeinu kärrasokka. Ja heidän nuorta taavakeltä ja tienukeltä ja otsiokeltä. Ja tienukeltä nuorkapeltä, otsiokeltä suomapeltä ja tehnokolka tohtu. Kaskas ja ne lieräikkiä hieno kaikki. Että naama, kaikki naamat mahtelee tässä, tai munen viikon tänne voisi googlata. Tai päikin. Mutta oittajit. Ja munen järjallan rähti skuulas. Tällä mun okta valto esiin tohtikaa. Mulla keittän jörkka aina skuulas. Ja järjallan on ollut määnä ja nuore, kun veijunas. Ja nuora muussa kertoo. Toki ja kiittää luovat lähtöjät kuntalaiset johonkin. Leviuskin nuorten Norkasta lähtöä skuulla, luojiaji skuulla, vuestaskiitä luovat ja teille suomopäivillä on vuestaskiitä otsa. Mutta on ollut sama ahtasakka, tietenkin Norka ja suomopäivillä. Ja niin tuolta ehkä vaan muuttiin muuttuu tämän kuuluun, mutta tätä muuttelin, että sinulla oli 3000 ässi pienokentas, 1300 otsiokentas, ja ne hirmat rähtis taikka, että minä olen ollut saattanut. Ja ne kutta tsehtsalottu sääntä. Sulli, saattan taikka. Mutta just kalleta niin sääntä. Ja me kanske igen nu artist eller att gälla mål som alkohol i den kogros. Och väldigt igen oss, jag åldrar nog i mig med så är vi. Jag tjejer att nå oss där med gälla mål som är alldeles fakta manna min, sikke ben oss jag också gör oss. Att hejta hallamis närmöjder samikena och jordosa. Ja tarokielän teuske älke norkapelti ja suomakielä älke ottohin älke suomapelti. Ja taas kauna muhtiin pares raportat. Norkapelti, että puolin kolmanot jakkassa satmenatjan miet ja säämekielä etnikielä hälli vassi johti. Sulli kolmatassa puolin logi jakkassa säämemäänä ei säämekielä vastaskielän tienukieltas otsinokko tjöde tjechologi. Kolmatuessi säämemäänäin oppe säämikielä. Ja tämän leikkaan VH enet leikkaan otsioon tästä prosentta ilen luvuksi. Mutta maitai otsioa kieltä säämikielä villille heittoneelle puitteleva Lindgren ja Aikio, Tsecheroi kolmas. Tässälle kvekte valtosiiva. Suomakielä skuula ja asota, internahta ja kuului färden sötmenatja. Suomakielä statusle sakka loktana, nuote olkmutle suomastiskuottan tjevlaivuolan kaskaneese ja etsäse määmäjun. Ja tälle tutkan rakottas kuurahalle säämikielä tiipi suomalaisille, tjevlaivuus. Ja tälle ei vähän negatiiva kolppa. Ja entä oli tietää, että Olmut leikki kaskaneessa heittän saamasteemista. Tämä oli takka, mihin oitno. Muu tutkamuusas. Mä etän kvektetuvat luovuus. Että Ollosat ja mähte säämikielä suomasti ena säikki kaskaneessa. Tällä kun mun leikin
näkin journalista parkusta, rahkaisin reportaasia kellätiin pinta. Ja tälle challenge, vaihin challenge, pienus, että saamme kyllä vaihtapas pienus. Ja tanneko, että saamme kyllä näin loppu lassani tarvistaa. Ja saatte siinkin tuottaloukku ja prosenttaloukku lassani. Mutta semmoista ei ole kyllä riittu. Mutta tämä ei kyllä riittu ja eläs kahtima kohtas. Ja pienu lemmasan, joka aikana ehkä kyllä äsi saatte riittu kyllä politiikassa. Otsa juos idän, että eläskahtin alkaa on almanakkaan. Ja tämä kohta mai oltan tämän muun vuorohallamissa, että otsa juos liet näänäke, ei nähtä alkaa säämikillä, vaikka kuktot väänemät nähtä. Leikki utsan, ikinen taavannussa, mutta leikki muhtin faarus. Ja tälle just tolle tähtäpuhuvaa juokkaa. Nuo on tätä eläskahtin alkahuppu. Vahta mä joutan tässä, että mästä puhut väänemät, että nähtä sämikielä hälle sämikielä määnäjuun täällä. Nuo on tätä, että mun insäätte otne, mun itseäkö olet ne puurin välitoutun pitkään tähkä vaihtoehtoja, että säämikillä jäykkää otsijuas, mutta mun takkentan talle ja tälle ei tenäipi urri rektaa. No. No mille tähpähuvon entäliitte otsinoprotsioiden otsinoihin väis teuskia, että säännöpolitiikka Norkas ja Suomassa saakka nuppastuu vain. Ja tälle tähpähuvon riittää vaimus tässis. Tälle rädehusle eftohan större tikkille tokkehan odda laaj. Sämme tikkille aastahuvon. Ja sämme kella lahka tokkehuvon. Ja ollu era laa. Olta mästä piitte. Oppahuslahka, männäkäte lahka. Loppasuvan nuorten. Att det samma gäller det så att männa i vågat våttan. Ja, samma gäller att geva hett med skolan le sakka lassarna. Ja sen måste jag huska medie. Så man vet, det här är David samma gäller kuulus. Nu att det är ässit så att nautasi på dig mediefallata ja kirjallisvuotta ja kulttuurfallata ja matbetta. Nu kommer vi det till det ena sås i Davidsannikin. Tälle det uske tämän kuuluu kuetta. Ja maita ei kieltä lehtä lehkoehti kielä kieltä. Kalkalle vei olla kievahe. Ja muhti muuttuu vie. Mutta tämä itse nyt aipas tjaala huuku, mutta muhti muuttui tuolla teivässä, että sähtä kievahi sämikielä päikkälä shaltahuussani. Ja mä näin ne voikat vuotta otsot oppahuussa sänne kilpi, joten jos ei mähtä sämikielä, teille voikat vuotta otsot oppahuussa sänne kielas. Tälle tähkär nuppastuussa mä tämän kohtaan. No, tässä mun naamut eero, että musta ei kyllä otsilui kolma informaatta faarus, ja kolman oprot nuora veikki faarus kvalitatiiva järjahalla min, ja mä ei tai otsin oprot väänemään. Mun kiertsälin kärtel, ja mun ei faas tähtäleinä viittideille, mutta mun kiertsälin viittideille tähtäleinä. Mä oon puhdas
nähtet ähti sämikielä, taaru, suoma, engeläskielä. Ja mä ei vänmä nähtet ja mä ei akkuuhtus nähtet. Mutta mun sähten aini kella monsumaata ja kella jorkalahtima kolma pulla taas. Ja ne vahta mänki outan, että semmoinen, että määnät ja nuoret ei kieva säämi kielä. Päätin kuorhalla, että mä puhuin sitä tuolla teivassa. Kellä kieva hemmin ruhtus, maita hälle oppajun ja veljajun, ustipion skuulas, kun eilen skuulas, kulkijun, eera olle solmujun. Kuulla kieva hetki media, muuta väljiä. Mä oon ollut siin kieva hetki säämi kielä media. Mä oon kellä kuttu ja mä oon identiteettä siis. Tämä urro ai no att sami kiela kohtaan ja huun kärkeä etnisiteetta äsi. Utsan olko tuotta sami kiela, jos ei ne saattu lapsi. Ja tämä veikka kärkäs maita skuulas, että te väljii sami kiela luokkaskuulas, et sami määnä. Mutta mä oon käynyt 8 vuotta identiteettä ja kellä mahtu kaskas tästä. Mä oon ajattelut, että hui 40 vuotta. No, niin mun aiko no, tärkeä, mun se vekiä, että informanta, että ohtsin oli 3 leikkiä taarokielä oppahuussas, tietsä oli 8 säämikielä, ja kvekti oli kähtsi suomakielä oppahuussas. Nu ahte ta iden äiden okalka siten ta ide tässi vi jotka supan mutta ta lepäre nu ahte liet ene männä tarukella kohtuussas ko saame kella ko suoma kella ja ta posta täs mä joutan ja tälle okta outa mäkkä mun järren ja mun katsotaan mä mulle kievahan klassifiseeri tai vahti ja taakkaan analyysissä, eli mahti katsotaan muutun. Minä järän näen, että minä olen puhdas, että kaikki mehkeet, että minun haalan puhdas, taurukielä, enkeläskielä, saamikielä, suomakielä. Tai jota sätte väliä, että minun haalan viikka puhdas, haalan viehäs, kun en haala. Ja tämä katsotanskouvi leteuske maittai taaro ja somakiipi. Ja identiteettä lee muhtiminen hui mankaa päällä. Ja tälle olte erä tutkamuussa maipahtan oltana mä nuorten määnä ja nuoret entäli, tai niille tuossa opta identiteettä. Tää saattaa olla vehäs nää ja vehäs nuu. Ja tänne mun häli niin tänne mä ei kuora halla. Ja tänne mun järän tahtar, että nuoret, että saattaa fästi, että mun en tuossa, mun en oldu, mun en vehäs. Ja tänne, että saattaa hui mielenkiinti vasta, kun tietää maitalle fästillä, ja mä oon uudestaan mähtet säämen kielä. Okei, okay. Mun jatkan, että mun vältän portugalaisia. Lossa päivittää kodaportumaan.
Häirit luokkaa kämpöllä e-hallaa piirrän, tälle, kun se on ohjelta, kun ne vältää muttin kukkiin. Se on tälle enkelä skilli ja saattele tehdä vähti sätet sun. Se on hyvin härvä kovas voittjudassa. Ja, kun yksi muistelit tehdä maailman kaunaa hieman. Tätikalta parkkuus. Ja vasta tsehtiin mulle jyrkän tai informaattain. Mutta täällä määnä loijikista kukkanoplot ja oli. Mulle jyrkän tai kategorieet, että on mä en mieltä, mä oon ollut. Mä oon puhdas mähtet säämikielä. Ja te joita juokani täviä vaihtuvalle. Saattavasti, että muppi määnät ja nuoret ja määtte tuulet sämikielä puhdessa. Ja määtte sämikielä puerepukko nuppikielä. Ja määtte tämän sämikielä ja nuppikielä sämmä puhdessa. Ja kun olen vältän tjelkassa just tässä, että mä oon puhdessa. Vaikka päästivin viettämään mun mahta samasti, mä vältän tjelkassa, että mahta kun on sämikielä. Sämmä puhdas kuin nuppikielä, on mahtaa, kun on sämmikielä puolipuolta. Jos läs nuu, teillä kategoria 8, sämmikielä 8. Me vielä tehdään myös muistittaa, kun älkö mun älkän käyhi tai pohtu siitä, mun kievahan täy. Sämmikielä 8, tälle naana, sämmikielä naana haltasetti. Tälle sämmikielä kvekte, tälle löytä mähte samasti, mutta tälle fästidän, että mähtä nuppikielä, puerepukko sämmikielä. Tämä informantai kaskas, että jäljellä oli ohtsi prosenttia, että mähtä samasti. Pelli näin, että naana kellä halta seitti. Ja mähtä sämmikielä sämmäpuudes tai puerepukko suomalta ja tarukielä. Ja Jeesalti se läkäske hieman puerepuudus. Nu ollu määnät ja nuoret mähtä säämikielä nukuudessa. Mutta tälle neuvuskirja kohtsata tässä lämmä saada, että mä olen muhtima mähtä säämikielä nukuudessa ja eivätä mähtä säämästi, mutta tämä ei mähtä. Säämikielä säämäkuudessa kuin nuppikielä, niin paljon siipan taas. Sämikielä kolma, tälle takke mähtä vehän sämikielä, ja sämikielä neljä takke ei mähtä. Ei mähtä alkukäyttä sämikielä. Ja tälle lai, tietoloji tietä prosenttas le sämikielä mahtu muhtiin pääsis. Näistä 50 prosenttia mähtä samasti. Tämä muuttelee tämän Google-piirta. Eka on ollut.
Det är både Westas Mateuske taakse, där jag analyserar täilor A-G-E-toi, Sota-Pieli, Vänhemi, Kella-Mahto-Ehtoi, ja det Assan-Kieltä-Ehtoi. Det är både outan att Sämikella ofta, att Kemähte tulee puhe Sämikella. Det är joku merkat stora pienukentas, kohsiokentas. Ja tässä päkkelet muhtinaan silkehus. Ja vielä ossidän tämän valkustalle analyysa taas, että niille erohusta ei kenttä, kun ne törrä erohus määnäin, sämikellä määnäin, sämikellä mahtuus. Kun aina ehkä otsios, kun mulla oli 20% sämikellä hällille päästilämme, kyllä mähti sämikellä puereputta ja semmä puhdas kuin suomakielä. Ja tienokertaiselle pihtävä oli 20% päästilämme semmä. Ja kuten kehtävän kannat, ei ole kirkehuus ei otsan, ne vahtavat, että erohus ja skola vuonna as. Skolan on en käyhän tässä. Tänne kvekte samikielä skuka. Eli tienu shaltis ja sirkma skuktote torkopelte. Ja tälle samma kieltas ve kolma tarukena skuka. Ja otsio kieltas ne kolma nuu kotsu on köhtekielä skuka. Mas somakielälle valtokielä. Ja oppahus ne samme ja somakieli sierra luokkai. Eli keltat lehmiät viran, että nää kalka leht. Eri kuin silmas, kun se ei lehet tarvitse. Kelat määrät, olet määrät lähtö sämmikillä. Ja tämmöinen vahva on tosi sämmikillä. Mutta olet se jo asle mieltä viran, että oppahus sämmikillä kalka leht, tai keltas kublan. Ja det Mokin skolan där samikella määnä tjelka enot lovus. Mutta samman aikon tjäi, että tätä ei paikko. Kella keva hän näin positiiva lähtsä. Alkuhaa tälle, että tälle sirvi juhua. Samikella ja tarukella skolaita. Ja mun aikon mai tjäi, että tai että kattasi teuske, että kun sämikielät ja somakielät määnät le semmas kuulas, että somakielät määnät ovat sämikielä taima. Että tälle tannetta, että sämikielä kullu ämpösiin pirrasis, että vaikkohan sin kielä mahtuu ja mokti oppa kielä. Ja ajattelee hieno pohtus, että norkapäätte, kun tarkeilla määrälle sieltä skuukas. Mutta tämä puhuu siitä. Tai tämä vuorovaikutus ei voi tätä materiaalia. Mutta tämä tsekkasi toimille, että sämikielä määrälle kielä kievahelmi kehpana, kun olette nukotsu on köhtökielät skuukas. No, puhutin vähän postu saajista, mutta minun sanotaan tjäi tämän semmassa, että tämä on kun määnät, määtä kun määnät sämikielä, ja otan ne kun väänemmät määtä, ja tälle mesta aaluat nuu. Kvektelui 20% määnälle fästivät, että siikki etni äkki määtä sämikielä, ja mesta puhutte, puhtaat määrät lähtee noin sämikillä. Härve tähtä huuvaa tällä, että sämikillä väärän ei haalaa sämikillä määräitä tähän kuuluus. Ja let muhtimat ja mulle jälkalla laita muhtin väärän. Että etsä määrätä sämikillä muuta ei määräitä haalla. Ja vielä vähän taavallut,
att äkse mätta samikiela mot etni i koo, att etni mätta samikiela mot äkse i. Kolmanoppla procent av den fastinan för etni hälla, och 30 procent av den äkse hälla mot etni. Alltså samikiela. Men sokkapeille ero hos de hundkärkas. Ja just etnille perrassa aina sämikeillä härli, enas määnätle majoppan sämikeillä. Jos äksille perrassa aina sämikeillä härli, de 50 prosenta määnätle majoppan sämikeillä. Että täällä mulle saattaa arvulla, että tarkistetaan, että orro lähenne nuorten etnille, että tsehti silti kielä määnätle kuin äksille. Mutta tämä on hallin vähän demografia pitää. Ja niin tähpähuvu miettä saamen kuulu orru lämmen nuu, että mä näin lokku tai kehpana. Ja muttiin kuulun huusakka. Ja tämä on oikein huu tselkasi tämän kuulus maja, että mä näin lokku ja älkää käksilöpruumente kehpana. Uppsit att uppsit mäna bort ett skoglig. Måttu det sammikiela ossi ja prosenta ossi ja lassana. Måttu det tuotta lukko ja vihka kehpana. No että tästä sikke positiva ja negativa äste. Negativa peli. Ja kalle större hastalus just det där, den är ett evigt här än samekulus. Den är därför demografernas tuottavuotta, niin vaikkoa teillä pitää. Att det utsit, olpo päätsän där googlutena, ket sähte tuolla vielä. Ja mä saan peuskille, että meilläkin te vasta tehtiin, että vaikka on uusi tuoda ossi vänne, niin nähtee sämikielä. Tai ei lähtee etnikielä häältä. Mun ei nähtee toikkeetan prosenttia tässä, mutta uusi tuoda ossi vänne, niin ei lähtee etnikielä häältä, mutta nähtee sämikielä. Ja mästä nuo, että tavallinen mun peros lähtee, okta sämikielä vänne, ja kutte le etnikellä hälli. Ja tälle koimi ihja. Ja tälle vahvan uksit, että eivä sämikellä. Muttimatta kaipas naana hälli. Ja tälle vähän perrasi erhus, että tahkutte ihja etnikellä hälli. Man ollut patta saamassa maana jo. Muttimatta 30 prosenttia. Muttimat ei alkake. Mutta että kun tehdään sämikiellä ohpu, itse asiassa kuemme, kun te nähtä kiellä vuodekut. Tälle mai pehka tavallas. Mutta että sähtäli, että nuvot väänemät saamaskin kaskaneessa. Mutta nuppi väänen ei saamassa väänet ja nuppi saamassa. No, mulla ei ole ruhtunut tätä kieltä eroluussa. Kun vastaus katsota teuska, että tästä takaisin, kun määnät ei nähty sämikielä nuhuudessa kuin riikkakielä, tämä fäkkelee ruhtusta. Tämä fäkkelee väänneniin. Mutta tämä on mun kertsevän tjäihi tässä, että man uudessa mähtä määnä sämikielä just aina kvette sämikielä. Määnä sämikielä just aina kvette sämikielä väänemä. Ja se on större erhus, se on kertaa kaskas. Että tämä isähtä ruhtun pohti. Sitten oli 3% fästinen, että mun naana sämikielä hälli.
jos kukto päänemalle, sammikeilla häviin. Pienu kentäs. Otsio kentäs 3.3%. Miksi oli 80% fästin, että tämä nähti suomakeilla kuervun, vaikka kukto päänemalle samasti. Ja tälle tänne munen älkän kuurahalla, että Leo och kanske så chappar då det var kan passa hos oss ero hos oss man fight så chimke då det kommer göra hallen tai nuora det är ofta nuoreskola fighte tässä vähti oksios chimkira den kella kella hemmi skolas nätte skolas det är ett sommarkella olpo eller härjarna sommarsti toppe. Vi lämnar skola äike timo jo nuo mu lohka latsa jo samasti. Timo ja äike hala tai on samikella. Mutta invald jo era saagis. Att det samikella le tai skola rätti jo kon lohka latsa. Talan ko kudde lohka latsa te heitte samastelis. Ja vi får nuppi ähti tienu kieltäs, kun kiinni vätsätään ofta kielä skuulas, kun kylkiä. Kun missä ne takka saamme kielä skuulla, ne fähtet oppe saamasti. Mutta minähän saatti täälläkin taarusti. Mutta te mikä on näihin tolkos, että täällä millä Jorkalan taarukilli, ne vaan säälläkin saamme kieli halla. Että täällä on norma, millä skuulas. Normalle saamasti. Tän skuulas. Han uppskolas i det norma. Där i det tan i tag och era kulle ke hei att. Det deuske det vejo la stakka skolas nuppasta i tai norma, mutta det verkele mai tai tahtu. Tahtu tahtataan. Det är väldigt nog kälka kåpa på järnen där att det är att kvarta gällare här skippar i en skolas. Det är nog gällas också 8% där samigela valdogena skippar i en också görs 3.8%. Det är väldigt att vartiga att samigela bodas nana samigela halvdags ökning. Ja. Tämä on mukainen otsa, mutta puhuin ärtikis kovotas tätä vastuut. Tämä vaikkuhan kella tiili ruhtuus. Mä oon haalat oppajun ja veljajun. Tiennus kähtsilui 20% saamikella valtukella. Otsi joas 50%. 50% sille suomakella valtukella oppajun ja veljajun ruhtuus. Ja tämä ei vaikka tussi tai ketkä nähty, tätä vaikkaa semmoinen lahko, tai määräitä ja nuoraita, ketkä ei haluta säämikielä nuvuudessa. Kuhta oli 3% pienus fästili, että tämä säämikielä valtokielä oppajun ja veljajun, ja otsioas 3.8%. Erohus ilet nuus tuotis, mutta tällä mai vai aipas tjelkas. Att det där ska tjelka minstar. Skola vuodat vaikkoha määnä i samikella kevahe minna. Att samasti sikki skolas olkupäälle skola ja ruhtus enet samikella. Att kella vierut mahtee saada Norman skolas ja kanske jo onta skola äikki. Tätä välttää ei farre maita rohtuja ja asto äikkää. No. Joo. Ja tämä on tärkeä äsken, että pelli mun informaatteja.
Eller märkte samikela heittokit. Tai ei märkte alkake. Ja... Tämä on juttu siitä. No, samikela ille ketne kahton falkas. Tässä norkas sähtäle ketne kahton falkas kuulas. Että poht määnä. Kelta skuglas, kalke torpa samikiela. Ja ne kelta työhki mielvivit, kolma kelta ne mielvitanta, kolta keino kärasokka ja unjarka. Otsi joas ja tienus ille palkkuu ohpat samikiela ja tasle muhtin huichelka vaikkuhuussa. Ja prosenttia tässä odolemme hui heitto, että kolmo oli 8% lopki samikeilla skuulassa. Tämä on vähti, ketä tarukeilla tai suomakeilla oppahuussas. Kolmo oli 8% lopki samikeilla. Mutta jokin joogi, kun skuula älkää, te älkää, että mästä puhut määnä samikeilla oppui. Ja mannelle kolme oli 8%. Tänne kun tämä heitti. Ja tämä heitti kun johtui. Ja lukket skolan hoitat lukket luoaikaa. Tähän tähpä huva jamma, mutta on kuhti paarus. Kun älket viidat lyhkään, te vastas vassi kahdessa ehde. Kun älket nuore skoli, te nuppi. Joku kahtse teille. Ja luoppas ne tuossa Matte vahti. Ja oppi samikiela. Ja tämä ei saata toimi köhtikielakin taina. Ja manne ei. Täällä maitetakkaan. Takka riikka trenda, te tavisäämikielä, nuppikielä. Vähpikä lopki, että tavisäämikielä, nuppikielä. Te lopkulle sakka keppana. Ja lähtee... No, täällä mulle on täällä kertuminen, niin en antakaa sitä. No. Mä annan jölkä ässä. Mun on järähallan... Vääneni ja näin nuora ja järran manne ennu. Ja tämä on tälle naamuhi, tälle oppahan vuojit, tai viikon taassa, tai heille puurit, että heille oppu neuvot, te organiseeren ne vastut, ja teille mai tajua johon, että heille motivasuuna oppahallan mokta. Ja tämä on maipahta outa, mutta tämä on mun kertsellään täällä jäihitelle, että manne mokta jäykkää. Kun tämä on aivas ekto tahto lapsia mielvinnä, väänemä, le mielvinnä, että määnä kalkekohtaa säännikillä. Ja liikka tästä motivasuuna militalle tai jäykkää. Ja teillä kylkehuussa tässä pehkästi kuoppa kuuluu. Tällä ei vähän väkkistä takia, että te nää leen, että tämä on mun intaaja. Mutta tämä takia, että oppa heikkit, keeva heit hui vääräs aikassa metuutai ja oppuneuvu ja maitai, että mä näen täällä ketään puhtaista, että enkeläskielä oppa. Ja luokkaan, että enkeläskielä lennää, saamikielä lennää. Ja että niet oppan maittike. Ja tälle faseerakke lukkeen, että oppa heikki tämmöisen himmat sehpit, mutta te isät, te väille vasta pohtus, että isät ei oppa heikki siitä. Mun on okta tai, että okta väänen taaja, että se on touta teuski, se juutse kiinni, että siinä touta puhukka, se on tehtäkin lämmäisen oppahetki, että tälle lämmäisen tseppäs olmo.
Mutta joitalle tämän vuodasia tai ulkmillin vastu. Että tälle tämän oppaheikin eille tarvitsee reittu. Ja kiipa tänne, tänne vähän. Kuttele ees oppaheikki, mutta imähtä säämikielä. Mutta se on mahti lihka arvostella tämän säämikielä oppu ja tai, että Vastas kuhtas tietä skuulajoi, lei oppahus mento älkki. Tää laulo, tää sarko ja tää tukkulaute. Ei tarpeeksi on källit maitike. Ja ei tämän kässiä lähtsu. Tuo niin, että männä iväl tämän kässiä sämmekin kiinni rektu. Tää oli teuske välttä tämän oppas skuulas, mutta tässä i mittikilen tähpäkupan. Ja tänne leidän männä shokka älkit nuoreskuukin, kun toppeleet ja karra käypäluussa. Ja tässä on fäkmä, että se on fäkki tuuda hirma ollut oppa täällä kolma jaoki. Muuten se on itse se eksaminis. Että oppi ilennuu diplomaattalasta tai jotain, että oppahus ei heittu, ei pere grammatiikka, ei ehto oppan sammastit. Tälle hieman vähtis taikki, että muuta tuottavuunas vei. Tämä on mun nimet tuhtaan. Mutta tälle reaktsioon, että pohti, tai vähemmin ja tai nuoren, ketkä kitkään sämmikellä ahpas kuukas. Ja muhti, mitä tuolta te on ränkästys, että tälle ennen tiimus kuukas. Ja kuitenkin, no ja semmoista ajattelua, että ränkästys kuitenkin teräpaakai oppakussa. Ja ruhtus, että ennen lepsut. Nuppita ajattelua, että ennen kässiä lepsut. No, eller det ska faktiskt körligt den går upp i dagfos. Joko för det kvällen era falka i åpavuxa. Tahle. Det pakkor det ene timo skogas. Just påka ei tjugo sämma låka nortneka. Namalas jätte påka toppet sämmikela. Eller hirma faktiskt organiseret nu att det är inget. Että tämä ei tuotsa, ei mokkite. Mutta tälle ei mahtu, että äppitaikin, että tämä ei oppa maitike. Ja tälle ei palkkuule, että ennen äidin skuulas, te vuonna neljä. Ja heitä. No. Joo. No minä lihka vai vähän ähtet, mutta mä etän mohtitahti. On mohtitahti, tälle jättetä heilet vuoldaan. Tälle merkitän heitti oppahallamme säämikielä täällä. Mutta tätä heilet, mutta tätä aiko oppa säämikielä manna. Kun mästä puhkat le heittää. Tälle ei pohtaa nuoreen skumpi ja heitte oppahallamme säämikielä. Se ottaa tälle muhtin neitä jäljenohtot jakkasas. Mutta tälle on väli juttu sen, että se on fäkti polttu välttä täällä, mutta se on aika manne oppa säämikielä. Ja manne häiritä, tälle on suoma pulla koko siin, ja eivä tiedä nuoda säämästi. Että mun häiritä oppat empo, kun kuulan eivä säämästi. Tiedetä puhtivasuunna, että se on kalkainen faalus, pissor faalus. Ja jahka muuttella, että tälle äksille älkä noppa säämikielä ja hastuhu suoppa ja äkkä mähtä säämikielä ja läve suhti vehä hallat ja oppahit tuolta säämiä. Taikka huolia ehkä. No, että tälle vähän ilmoittaa, että se vilkis kouluun.
Mutta tuota konfettille skoola ei tee välillä, jotka ei välillä nähdä, että määnä heitte tänne, kun tolta, että itse veivät noin sohtaa. Ja toivon meiltä itse kyrki saisi niin. No, että mun konklusiona tästä, että heitte tänne, kun ei ole ohpa vielä. Ja nyt se alkaa tässä, että ne alkaa johtileput. Johtui. Ja melkein enet ahtat alkuus. Mutta tuota heidän peilalaisesta, leidät tavallaan palata, miten se kvekte ja alkuus kvekte tiimu vahvus ja teilassa, niin kolma tiimu. Ja ne ovat oktaneet nuoren muuttavia, että se on ne heitti min. Ja ne oli aikoinaan aika kalma arvostelma, ne oli vähän isolla skulda kuin kirkki, että jos jatkan sämmikielän täältä, että on fuemmes arvosääli loppa tuodastussi, ja saattaa vielä stryka, että ei loppa tseltsikä. Ja jos oksa jatka skuldi, eller ohta fuemmes nummi ja karakteera, että ei saitte pessa tokko koossa härillä. Ja tapas vaikkoha viisot elvimis. Taidaan, että COVID-kin mylihet on inne i viive. No. Ja Iemas on tässä okta vuotta oppahuussa Ultmille ja oppahuussa Tiimumeri kaskas. Telekal okta. Ja mento uksan oppahuus alkos. Hänskille mai tuottaa, että käypäluussa äidät lämmas on tärvai karras alkos. Ja tahka, että mulle Lämmössä on täällä äntäliit norkapelttöä, tulee aina tälle sämmälaakka suomapelttöä, että ei naa, skumla ei naa lopte vahti tämän takka tässä ja tälle toimii köhtökielata. Takket johtket ja välttä loppe sämmikielä johtta skumlas, takka muppimin ohte sämmikielä puures. Ja pohtetaan studenttakelle, että alla skuli maikelle luokkan säämikielä ollessa nuppinkielän. Mutta voi täydellä tarpeeksi vielä ohta jatkepäälle, kellä olta puolelle vahtan tämän. Tätä tässä jättäjälle toimii körttikielä. Pirkii säämikielä. Ja vaikka te uskitte, tai ei ole kerran, kun Ultmille toimii köyttökielä puolta, joo, vuoroskuuttas. No, ja tämän joutat okkoidaan peikkeriin, kun hällä läives ja pektilis köyttökielät oppahusmälli pitää. No, mä olen kievahan. Tän muu tutkan kuuluu sämikielä oppuus, tai ne nukotso on näimes köhtökielä oppuus mälle, riikkakielä mä näin sämikielä oppuusessa. Että tälle voi okta kertämis. Oppuus le tarokilli tai suomakilli. Ja riikkakielä kieva huvu oppuuskielä. Sämikielä oppuus vaatan. Tiivu määrille vielä uusi suomapelte kuin norkapelte. Seuraavaan Ulmille täällä, tälle muppin. Ja muppin muuttui kielalas rikkoda ja koulussa rätkijuun on köyttökielä puolta. Kun tiuski tämän määrille oppa joita, tämä on yleensä ollut sakin kästiri, että sillä mähti vähän säännikielä. Att det är inte mot det där
lähetät jolten tämän tässä, koska olet mutta peikkira tulkuma näitä, te mun mielestä mielenkiintävässä, että tätä selvää, että tjäjähän selvää ulmi. Mutti muuttui kielellä svikkuna. Ja räti jo mun kertakielä puolta. Ja tämä just te maailman johtsut. Ja teuskele leksikki väänemät ja määnän pehtäisuutta. No, ja kauna teuskin tjautus taas ja tälle lähtee, että vahvat maa tai erä, tai vahvatus metuuden, siksi erä kielellä minoriteetan ja alkoalmukin. Arrat älki kellä päässä ja otsot oppahuussa. Oppahuussa sämikin. Kiva hit nukoksi on kellä laukun metkulta. Mutta että semmo saat niitä muuttus, että tässä on lehti määnä. Semmo tutkan kuulus lehti määnä, että nähtee kielä tuulla ei puures. Ja katsotaan, hui varrukas kiva hit tai määnä ei oppa hetki. Ja vertit, että tämä määnä hälle skolaskilju sämikillä nuorten ja heidän määnä toppetaan. Ja tämä on, että hei ja että missä te silpit oltaisvästäluissa määnäille? I takkele rekta. Kun jakkana, että sämikillä skola ja kellalaukun skola sähtävät semmoinen skolapistista ille taas. Jos olle skola parka teina ulmiin, että puhut väänän kaikkeen kertikielä. Mutta jos koko skola siille takkar ulmiin, teille rektar päikkeet sämikielät määnä molsun kielää. Jökkähäävä, kun teille tehdä ulmiin. Ja te uskevi, että Jag vet att han vill i Kvessi att det får märna att det här är lite uppa samikera. Särskilt värdsigt gälla lag och skogas. Det är också i det realista. I dag är samikoglosska. Att det färdigt har lätt mot in att han kvalmat målsar ektor. Muttinaan sämikielä kolmat kielä noissa käytännössä teille nuukarrassa. Nuotelle ei ole olla yhtä yhtä. Joo. Se vähän vielä muuten teidän maan. Ja on iskaatsotavaa ja kalkasi kun kevahi äiki tämän manna. Se muhtin pohtossa, että minun saattaa välttää hit. Joo. Ja fundera lite grann på som nu ser det tidigare just det här med timtal. Ja. Hur många timmar i veckan får man som ska undervisa i salen? Ska jag räcka det med 3-4 timmar som vi jobbar med idag? Ska vara en minut? Ja. Svar är väl egentligen att man må bruka samisk som undervisningsspråk i flera fag. Det här kan tillpassas lokala förhållanden. Så att man har en eller annan form för språkbasmodell. För exempel att enkelt, hvis man inte klarar att få till allt så kan man lika väl få till något mer. Ett fag som är ganska enkelt vill vara så gymnastik. Och musik. Men
slöjd. Sådana fall vill man kunna starta väldigt raskt. Och väldigt viktigt, det har varit väldigt viktigt att det var mer till att börja med. Jag har kartsatt att säga att man håller timon kanske läsa mycket eller så åter går det där. Och just det där gälla lagom låkat. Das är en på åtta modeller. Så det är Mottin skola, där kevar hon var råtagela somas vecka ålder. Och mot jakarna att det tälle välten vetsande mälles väjsas. Att det går med att älget skola, eller det saker att det åtta hos det råtagela somadela mäna i det. Eller kaksilot procent åtta hos det råtagela. Mutta suomakielellä oppa koko etnikielellä. Täällä okta modella. Ja täällä era modella, kos pelli, alkos le pelli oppa huusas. Amaskilli tai RP-killi tai mia on jo läs. Tälle tulee, että sähtele siitä jo, oltamatta viittele, enkeläskielä, määnä, oppan franska kielä, kielä laukumis Kanadas. Ja tälle saakka aamas kielas. Mutta veitsas, tai säämis, ei sähtä luokka, että säämi kielä, ne aamas kielä, mutta tälle RB kielä. No, tälle alkoos tallelle pieli, nuppikilli ja det att RB-kella där jag annars kella oss i lassarna då det låtas lätt det var inte kraft så det var sen. Jälje du har vissa köttet märna detta kella dag på Norrfos. Mot i sommar ska keva hov och samme gelas. Ei lähtö saamme kielä, kellä laukun luokka. No, tämä on minun taiteen tässä, että määnä kärkillä moi potentiaalia toimia puolivuot määnä kielä oppahalla siljun. Ja tämä tahko juuri muuttuu, että tarkeilla määnä kärkillä vähän saamme kielä. Mutta tällä takia mä kieltän, mä ees aina tätä sähköt laasihit annuosi. Ja liitti oktavuukki. Ja tämän mangimus kvekti jäi levasan kellatiesi otsi juhas. Mutta tämä ei ole päivän näitä ideaalia modella. Mutta että paitsi att gälla bäsi det såma gälla männa gärtis. Den är muckin matetimo bäibis ja männa bäsi tokko äska talle kolle kolma jaji gälta. Det är illet gälla bäsi, det är illet tavallars gälla bäsi. Kotti gälla bäsi det är tavallars att olla sitt minoritetnagini. Ja männa älke tokko no. Joo. Mä tallen, kun älket mä enää käyntiin jonka sattuna. Mutta muuttiin tästä, mä ei tätä tutkan kuullut tähpäkuvun joka. Joo, Eera. Joo, katsotaan. Eri flere spørsmål. Joo. Leikataan tottumaan näin kielpäisiin. Optimaala. Ja tälle kielahuvo tusse minoriteetta kiellä, tämän kiellä piessis. Ja mä en näkletty uksit, kun puhutte tohko, että
Genast näen, että eiket älkän halta. Ja da eiket, ta oppet hun johti liht, et kella tiesi, et kalli kieva he kella tiesi kieva. Ja da taas mille normaala to. Ja mua vaan leena, et Anaris lemassa, tähkän kella tiesi, Oktsilot loo räänis, mun muutti juste koas alkahuu, mutta tälle ei alkos kolmanoppiaalin. Tätä älketokkolle koitke kärkään vuoduskuukas täällä. Jälle, kaikki kai taitte, että pohtosatte, että tulee puhuit. Tätä kelle, hän leitun näin tulee jaukka, niin kuin leikkiä. Pere poeres on muuten nähtet ja vähän aajis ei ven kiellä hän. No asukun on tuttu kautta. Joo. Tähän on joku mun kehämiin aani kokkustus, kun on juuri ja tauti, että hän ei kiellä hän. Joo. Tuo kuodemus on pelkää sijään kautta. Ele hirma fähti skoatsata. Mä en niin parka pehkä. Ja mä täällä johonkin näkin, että Julien saamme uutta kaija uutta toden saamme. Joo, ja Julien saamme uutta kaija uutta äidän maata saamme kielä maana, mä sitten kielä kuitenkin saamme kielä. Joo. Ja paljon nohtien, että tässä kun sinä se, että uutta kaija uutta, niin koppuodemusta sijaan parata maana valtuun. Mun in mähtä fästi tässä. Tässähtälle tuottele puheremus sirrettäin. Tässähtälle tuottele puheremus sirret kellamahtu melkein. Mun inne sihtäin. Mun vielä maita tahket aanneis, mutta oppen vajas, että tavisaamme. Att det upplever att annars skälla källapässille aipas sietra. Ja tavisämmekällä männekäättille kvass aipas sietra. Ja skolas med sietra luokka tavisämmekällä annars skälla ja somakällä. Mutta mun in mästä taitte att det tavit sivuermus. Ja pitää on osoittaa näitä. Mä Moskova. Tämä on lähtis hästiviikassa. In nähtä. Joo. Jäädä päivä. Joo. Anteeksi. Joo, mutta tiedän, että lähdetään vaaraan tai lähdetään heille. Itse asiassa että ne ruskaskielet ja Julia saavat, ja ruskaskielet ja Kanti saavat, ja sen me joutuu. Ja teillä pari kieltä tai ruskaskielet on koko juokin. No. Lähdetään heille, kun meillä lähdetään saattaa lehtikin. Paljonko, että se Leon Puerre pitkä otti. Mä näen, juuri saamen kielä ja tammi saamen kielä, semmä joukkui, westas kielä hänli. Mii tähpä huuva just ahkaran? Heittekö samas hänet? Ei. Ei. Tolle? Mua manna sin kielän. Älkeko sehki kielä, älkeko juuri saamen määnä halla tammi saamen kielä. Mille puolustas, että te pähtis kästili. Mun teillä on niin tähpä huvo, jos mii pitkät annaraskielät ja tavisäämikielät määnä johti. Mitä? Tavisäämikielät määnä hälle säämikielä. Kaskaneessa suomakielät tai annaraskielät määnä. Ja annaraskielät määnä hälle suomakielä kaskaneessa. Mitä?
After that, Sikke Jan. Sikke Jolev Jan. Davi. Ta sakta manna kuules, mutta mun hälliditsen, että ta mi perre tahkat ota kolle rädada da väänen. Että tehtis, että te väänen, väänemän hälliditsen. Ei jos väänemän hälliditsen? No, tälle ei. Ei ne muumella svaralla. Tai ihmisi muumella svaralla pitää, että etsän määnä ei ottaisi tai annanus keillä päällä. Just on itse saamasta kaskamassa. Tähän tapahtuu paljon, että on saanut tästä. Joo. Tai ilman nyt kun mennään. Joo. Tänne joku oikein antaa, niin kun se tarvitsee niin kuin jos ei taadaan, te tälle tahta päälle sille, että väänemi hattus. Se väänemät miettii liittää. Ja kolmus liittiä saamista siitä, että maattali viitsätet kohdun ja kolmua pari. Ja mitä on ruutta? Ja maattali tuonne täytyy ne sijoittaa. Aha, että ruutana skapsetat mai. Tämä ne tahtoja. Että ruutteja meitä maana tarvii kyllä hieman saamista. Joo. Kellä jo poliittis tuotunut? Asso, mole jylle saamen kielä. Ja aktama maahtain ala jylle saamen kielä ja nurta saamen kielä, tälle saamen kielä. Tälle pohti kielä. Ja jylle saamen kielä aihtetun kielä. Tälle nu aihtetun kok mahtaa olko. Ja tuolle esketänne sillekin, että nukte saamen manna, saamen kielä manna. Ikalta ovat oppatit ja nuhdemaata, en millä vasta käy. Mä haluan tuotan tunni vehi, että meidän kun tuo tuotan, että mulle saamme kielä, että me etsä, niin että ajata, morata saamme kielä, kiitä ajata, mulle saamme kielä, että puhtinta ajata, morata saamme kielä. Ako le nap aihtetun kiela kohdella, lehkota juurtuota mehto meina, että talata pitää kyllä saamme kiel maana, mas le no aihtetun kiela, akta nuorta saamme kiel maana, ja ei vettä, kun tuotan pohta, te mie huoman maatte loppu, juuri eppäin nuorta saamme kiela, ja etkä taajata muukin vettä kaskassa. Muovertajalla muin ja doktoriinen, mä muin jahtitasi. Ja tälle ruhta tinnien vaan. Mä metto, lehkona on, että nuorta saamme kiel maana. Tällä on vahva tulle saamme kiel maana saamasta. Ja tällä on tuohon tehtävä, että ollaan nolokkona olla, tällä kohti siellä saamme kiel. Joo. Tai sitä kaikkea, että me ja mun aina mun insahtele tukmani tässä. Mun vin toutada vin viike tähtö tarvai kuules. Mä vaikka aina saamme kielä totilta. Mä maakka jäällä, että aina saamme kielä ja jylle saamme kielä. Tänne sunnissa on sänni kielä. Lehtä aikketun kielä. Ja tuolla eski, että aina saamme kielä maana toi mahtevalti. Ja just on viia tällaisia saamme kielä jaukkoja. Ja tämä maana alki Suomasti kaskassa. Tälle maailmunnen aina, että on tahtetta. Tänne ei. Mutta muista, että muu päästi, että tavi saamme lähtöön, liittyen kuin mun tokkehan tämän. Ja mun liittyen tokkehan tämän. Mun ideetä liittyen kuin arar saamme lähtöön tokkehan tämän. Mutta mun saadaan päästi liittyen, että mun ei jää. Tämä ei liittyen häiriä. Ja hän liittää tätä vesiäkään. Ja tämä on mun tokkehan. Mä ikustan olen vaaralaisajatus jatketa.
nukke saame kiel manna, tala ka wahpa, nukke saame kiel manna. Kus tale obba vaara las aaja. Tätä hiina wahpa muus. Hiina jatkat manna, kun wahpa nukke manna saamassa. Wahpas johtuna manna ma saamassa. Nukke tapia saame kiel, ja tukke ihminen saame kiel, ja tapastani saame saamassa. Tietäsi. Mun jabla val, mun itse alusta tämä ajatus. Jos me haluamme tietää, että tulee saamme kielä, niin tulee saamme kielmaa nähtä, mutta saamme kielmaa nähtä. Eli liian kielä, kun liian kielä juuri on rasse kohta. Joo. Annas. Joo, mun on päästä enemmän tällä kielä saamme kielä. Ja minne kertsä on viettiä paikko, johtokoulutus, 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 siitä on lekkaamattu tai kulkotana. Se, kun tämä költe tässä tänään, että sieltä minä olin näin. Mikältä mietitin, miten te pienten pankkinta, niin kautta tämän kohdien minä tiedän. Pysin, että on ole ja on ollut alunne, niin kusta ei pitkään. Ja mille saamme pitkään valtaa muuta. Ja en määrin markkinia, mihin lasten. Se on niin parempi valtaa. Ja te lukee ja kertoo, että mä ikään peiden, kun julien saamme kielä vielä. Ei ole liioita, että ei vastata, mä olen tarjottanut sitä enää. Ei, kertoo, no muuttuu. Tämä on niin mahti, vaan me noudat la noudat kuinno täällä. Ja tässä aina vastaa, aina haaste. Joo, että mä en mainita, että just on liikin tonkin lopuksi, että voit oot oppi. Mulle parkan viettämme alla tätä juuden saamen kielän ja mulle kohtaan parraa ja juuden saamen kielän tänne itse omuna se stohtus. Asso juuden saamen kielä ei ole stohtus saamen se kutata. Mia kielä ei kuulu, ikke bueno sinis, ikke medias, ikonne. Ja jos kertsetään, mun kohtaan tarpeet johonkin. Tälle kolmas on selkeä tänne, mä olen eldosaami. Tämä eldosaami, tai kielelle massa, mä suokan politiikkaa ja suokan sinne, tälle eldosaamis alla status. Se on seudutahtalle, vaikka alla status eldosaamista, mä en kielän illa status. Ja jos niitä, kun julen saamme, voi enää kielän illa status, niin mä olen parhaillut. Mä en smokata vaikka mun maanais kielämä sillä statusta, että ei voinut olla. Mä en mahti TV-ä pitää, mä en mahti radio pitää, mä en mahti saamme pitkä häimä päällä. Mä en mahti, no mie paljon voin edes kompromia kielä. Ei ole no kukki, mun jään on luora maana, ei ole no kukki tarajas, kun mä saatiin kai piti puhuta auka. A mun maana, että ei voi edes sun kielä seinä. Ja tällä iskoulia, ei ole no kukkaan ehkä tarajan. Tämä on uudelleen mun lokalla, ja tarkoitu on lokata staattissa vielä. Tämä on taas, että on muuta lähtöä. Joo. Tämä on mun... Ehkä mun, mulle tuhtan kellotiili kuhti kieltäs. Mä oon lehti talvisäämi kielä. Mun niille tuhkan aanariske. Mä toppelen tiiliin tämän kuhti kielän kastas. Ja mun niin mähtänyt ollut fästiin, että ei me katsoa. Mä oon tälle tjelkää saa töitä, että tavi sämi kielästä, että melka, ene. Oot viisso, kun on eera sämi kielä. Ja tämä on vaikkoa löydän tämän statusin laitteen. No. Mummon kautta siinä lohpahit tänne. Tarkas mene siitä. No, mulle koitki kaunahan, että mii toimaa tälle. Sämike viisuhan muu tällä maas peike tällä. Tää toimaa. Tää mä näkee, että jo univuola räjäs oppe. Ruhtusta ja tai määnä kärtis ja ruhtusta. Ja joskin saamikielä oppahuskielä. Tai mannapuudessa.
Eller man har väl kvarrepås doppelkås och så ramma ett upple kvarrepåsa. Namalas i doppelkås kåsle ofta gela skolan. Att det skola våga vaikkoha määnä ei kellä kiela hetmäi. Ja mun jakkan, että tämä on aivan kelkas, että tänne kun kiela hikkiellä, elput, tänne tätä maita mähtä kiela kuelput. Että tiede hui tehdä, läksit määnä ja nuori areena, kun sitä sähtet. Ja tehtiin samasti. Men inget nog borde slikostovande leda att nog var som veris gela, där jag nog fick hela uppe hos Sannikelas. Jag sa att det ska taka ju på honom, och det späckte mot din grepa i taka. Jag sa att det likostov och kojtke den duskan kuklos. Ja. Taas lemmai saakka taas, että häkkä lopte kiela statusa servodas. Ja skolalle puhut tehdas. Skolat ja vänäkäyty tehdas servodas. Asarussat. Minun joitamani niin hetkettä. Hetkettä on loppas. Heti minun ollut katsotaan tässä oppilasta. Ja mun häälitytty kohdalla, häälitytty jäädä tänne, että mä olin jäkkivehti, mä olin määnät. Määnät ja nuoret ne fästinä etnisiteettä kohdalla. Mä olin lytty tähtö, tämä ei tiin kuulus, mä olin lytty fästinä kohdalla. Lekkolon tuusse sattunas, vehä sattunas, ollu sattunas, vehä sattunas, vehä ruettelas, ollu ruettelas. Tussi ruvettelasi. Ja tjäi huvui, että kun manka vielä etnisiteetelle huvui tehdä. Kvektel oli kvektel prosentille fästilän, että siis me okta etniikkalas identiteetta. Mutta ne veikkaa tässä työkkäsuvan, että mulle tussi sattmäläs, mulle tussi taakse, mulle tussi sattmäläs. Kvekti ja kolma identiteettä, ne huultavallas. Ja sami identiteettä, ille taipas oktavuutta tai kasvas. Tämä on niin kuin muhtimalle fästinä, että mulle tussi sattmäläs ja edelleen mättöä. Merkin maita ja VH-staatsia. Mutta tälle mielenkiintoista, että tämä mankapelä identiteettä on huutavaras. Ja jos näytän, että kun toutan tämän tuskan kuului, tälle vertemehtun puolussa, että tsetsalo oli käksi, mästä käksille prosentille näkken, muhkinaan säämi etnisiteetta. Että störämus ossi maitele tarukiel ja suomaten lohtkalle, että mait häskinä, että näille saamalaisia. Ja tämä on inviltu vertaan. Era tutkamus ei liitä, mutta maita ei tänne, kun aina olen ollut mutta saimme genastusluovuus. Ja odolemme nuu, että me melkat ennen saimme määnä, kun saamme lähtöä. Ja tämä oli vielä helppoa. Joo. I era luoppas, kun tätä saimme identiteettä, että kauna on jäljä kolmas, kellä morsuma manna. Tämä on aina. Mutta tämä kienohuvu, kellä morsuma manna. Ja ne hui tjelka oktavuutta sami, man naanus sami identiteettäne ja man ollu si sami kielata, kielahit sami kielata. Nu tjelkas, et raava tässä, että jos häiritä laasivit määnäin sami kielat kielahemmin, kalkasin nannen siin sami identiteettä.
mutta onhan mankassa tämän starten. Tämä on problema. Kiitos. Tack så mycket, Torkel. Då är nästa punkt på programmet, Jo.